Tampereen kauppakamarin vaikuttamissuunnitelmassa 2019 korostuu useat hallitusohjelmatavoitteet. Yksi niistä on Tampere-Pirkkalan lentoaseman kehittäminen. Tampere-Pirkkalan lentoasemalle on Finavia investoinut viime vuosina useita miljoonia, ja sen kentän kehittäminen tulee edelleen jatkaa ja olla Finavian investointiohjelmissa. Toisaalta valtion tulee myös omistajaohjauksen kautta ohjata Finnairin avaamaan suoria lentoyhteyksiä Tampere-Pirkkalasta Eurooppaan. Pääradan kehittäminen ei ole pois Tampere-Pirkkalan lentoaseman kehittämistä. Päinvastoin ne tukee toinen toisiaan. Tampereella on merkittäviä kansainvälisiä yrityksiä, joillekka on elintärkeä kansainvälinen lentoasema. Se on myös tärkeä niille kansainvälisille sijoittajille, jotka haluavat investoida Tampereelle ja tamperelaisiin yrityksiin. Sen lisäksi Tampere on merkittävä messu, tapahtuma, kokous- ja kongressikaupunki, niin kansainväliset yhteydet Tampereelle ja Tampereelta ovat erittäin tärkeitä. Meillä on 3 hubia, Helsinki, Finnair, Riika, AirBaltic ja SAS, Tukholma. Meillä on hyvä tilanne, mutta edelleen kehittämistä kenttä ja sen toimijat vaativat.